Hyvää päivää. Kuopion yliopistollinen sairaala aloittaa yhteistoimintaneuvottelut. Sairaalalle on kertymässä alijäämää 10 miljoonaa euroa ja YT-neuvottelut koskevat koko henkilökuntaa. Kyseessä on noin 4500 työntekijää. Henkilöstökulujen sopeuttamistarve tälle vuodelle arvioidaan olevan noin 7 miljoonaa euroa. Henkilöstön kanssa pidettävien YT-neuvottelujen lopputulos tulee myöhemmin Pohjois-Savon sairaanhoitopiirin kuntayhtymän hallituksen päätettäväksi. Suomessa kuoli viime vuonna tulipaloissa 51 ihmistä. Palokuolemista tapaturmaisia oli 38. Molemmat luvut ovat ennätysalhaisia. Luvut selviävät Kuopiossa toimivan pelastusopiston kokoamista tilastoista. Pelastusopiston mukaan palokuolemien määrää on saatu laskettua muun muassa lainsäädännön muutosten ja viranomaisten parantuneen turvallisuusviestinnän avulla. Kuopion matkuksen liikenneasema on avautunut 1,5 vuoden tauon jälkeen. Liikenneasemaa ryhtyy pyörittämään jalasjärveläinen elintarvikekonserni Juustoportti. Tiloissa aloittaa myös Pentikin tehtaan myymälä. Asemalla on myös pesukatu ja sinne rakennetaan myöhemmin latauspisteet sähköautoille. Vieremäläinen metsäkoneyhtiö Ponsse teki viime vuonna hyvän tuloksen. Yhtiön liikevaihto oli noin 612 miljoonaa euroa. Liikevaihto nousi noin 6% vuodesta 2017. Yhtiön tilausvirta oli vuonna 2018 ennätyksellinen. Yhtiö ennakoi konsernin euromääräisen liikevoiton olevan tänä vuonna hieman suurempi kuin vuonna 2018. Lannoitevalmistaja Yara haluaa laajentaa nykyistä kipsin läjitysaluetta sekä kaivoksen päälouhosta. Kipsin läjitysalueen laajentamisessa yhtiö hakee ympäristölupaa siten, että kipsikasaa voidaan korottaa ja laajentaa. Laajennuksella halutaan turvata kipsin läjitysalueen riittävyys vähintään vuoteen 2035 saakka. Yara haluaa myös laajentaa Siilinjärven kaivoksensa nykyistä päälouhosta pohjoiseen. Yhtiö arvioi ympäristöluvan muutoshakemuksen käsittelyn vievän Itä-Suomen aluehallintovirastossa noin vuoden verran. Pakohuoneisiin tehdyissä tarkastuksissa on ilmennyt merkittäviä turvallisuuspuutteita Pohjois-Savossa. Alueella toimivien 6 pakohuoneen suurimmat puutteet liittyivät erityisesti poistumisturvallisuuteen, eli poistumisopasteisiin sekä poistumisreittien esteettömyyteen. Tarkastuksen perusteella yhden pakohuoneen toiminta tullaan keskeyttämään. Kuopion palloseuran naisten joukkue pelaa ensi kaudella korkeimmalla sarjatasolla, eli naisten liigassa. Suomen Palloliitto on myöntänyt naisten edustusjoukkueelle liigalisenssin kaudelle 2019. Palloliitto on todennut KUPS-joukkueen täyttävän kaikki vaaditut lisenssikriteerit. Tässä aiheemme tänään. Näkemiin.